Tuokkaa tänne, joiden kaksi vai? Niin, viisi. Tämä, pitäisi olla kahvi maksaa. Kahvi on euro. Joo. Se on kauempi, tai neljä. Ei se ole hyvä, hyvä piste se toi, ei se ole sopiva hinta. Joo, no, kerro. Se on helpottaa. Ketä menee kaupassa sanomaan, että maikotaan mun tänne? Mä voin. Kari Leksiketti. Yksi lehmä. Se on unohtunut. Olitko se poliisi paikalla? Pekka, pelaa sä kakkospöytään? En. Eikö sä pelaa Bondia vastaan? Ei kynää. Eikö sä pelaa mua vastaan? Mitä Jukka, hei, sun piti eilen pelata. Mitä? Sun piti eilen pelata. Ei pitänyt. Ei vai? Joo, pelasin, mutta pitsoi. Jatkossa, jos sä olet Ritsiolle kukkoon, sä pelaat täällä ensin ja sitten me pelaat vasta Ritsiolle. Ei täällä ihan niin pelaa. Tuo on Sanksossa. Kaimaa, onko se Sanksa? Millä pöydä sä pelaat? Samalla tota me toimikin. Eli tässä nyt tuli kaksi. Ja niin on pitää mun. Tämä joo. Vai yksi esko. Näe oikein mun selo. Mä vaan Okay, 0-0,
Tämä on aina
jos on alle 5 minuuttia hyötyjällä, muuten lisäaikaa ei anneta, toisin tähän vielä.